Joo, terve vaan kaikille tosiaan. Niin ajattelin aloittaa YouTube-uran. Ja tämmönen kanavan esittely menee kaikille noille community-kanaville. Ajattelin lähettää tällaisen. Ja tosiaan Misteri Jallu sai mut innostumaan videon teosta. Ja mä en oo ennen tällaista tehnyt ollenkaan, mutta ajattelin, että innostun kun aloitan tekemään. Tosiaan mulla ei oo aitoa Minecraftia, koska mä en oikein osta pelejä yleensä. Mä laitan rahan semmosen turhuuteen ja muutenkin en mä oikein niin paljon halua tuhlaa rahaa peleihin. Ja muutenkin tosiaan tästä mun kanavasta, niin tänne tulee Minecraftia, Slenderia, Amnesia ehkä tulee, jotain kodimättöä, live-kommentaroja, jotain muopisarjaa vaikka. Ja ajattelin myös, että vois tehdä Minecraft Let's Playtä aloittaa. Mutta on vaan kanavan esittely, mutta vois tässä samassa maailmassa aloittaa. Ja tosiaan mun ääni ei oo tällainen normaalisti. Mulla on flunssa nytten. Niinku huomaa, mua vähän yskittää mulla ääni ihan pois. Aika lailla, että siitä johtuu tämä minun. Ja anteeksi muutenkin tää huono laatu. Mulla ei oo niin hirveästi varaa katsoa tuota laatua tällä hetkellä, kun ei tosiaan niin erikoinen kone, mikä mun tällä hetkellä on. Tosiaan pitäisi vähän ehkä nähdä vaivaa tuon koneeseen. Ja tosiaan ajattelin aloittaa ihan videoiden tekemisen aktiivisesti, kun en ole ikinä tehnyt tämän tyyppistä. Tosiaan toivon, että jotkut community-kanavat uppais tän. Ainakin Suomen pelaajilla on tän tyyppistä matskua aika lailla. Tosiaan älkää disliketkö, koska tää on mun ensimmäinen Let's Play. Ja tää on jopa musta omasta mielestä ihan hyvä ensimmäiseksi videoksi. Ja muutenkin niin aika innostunut. Motivaatio on tosi hyvä tällä hetkellä. Ei se mene pois ainakaan mulla. Ei tunnu yhtään siltä tällä hetkellä. Anteeksi jaarittelusta. Mä en tee enää sitä jaarittelua yhtään. Nyt jäätys. Hups. Anteeksi. Ei tällaista tule enää ikinä tapahtumaan. No, seuraavaksi teen aiheen energiajuomien haitoista. Moi moi.